sähkökitaran plugi soundi, siis tai plugi ääni, kun sen häiriön laittaa päälle, eikä kytke siihen mitään soitinta, vaan ottaa se häiriöääni, eli tavallaan se sähkötaajuuden, niin se on mun mielestä aika semmoinen niin kuin intensiivinen, koska se on niin jotenkin vääjäämätön. Niin kuin tavallaan genrejen välinen kitka ja niin kuin rajatilojen olemassaolo, jos on klassista musiikkia ja sitten on rockmusiikkia ja sitten on jotain ja jotain. Ja sitten on aika paljon siellä välillä olevia asioita, jotka on yleensä ne, missä tapahtuu kiinnostavimmat asiat. Niin siellä mä oon jotenkin sen mieltänyt, että se kitka, joka näitä kaikkia genrejä hioo yhteen, niin tuottaa sitä semmoista lämpöenergiaa, mutta niin kuin eteenpäin puskevaa energiaa. Lämmin suhde speksimusiikki, se on mun mielestä niin kuin harmonisesti ehdottomasti kiinnostavin musiikin, tämmöisen niin, kuin niin sanotun klassisen musiikin genrestä. Se on aina ollut mulle semmoinen, että se on, mä en ole kauhean kiinnostunut ollut muodostamaan harmonioita tonaalista musiikista, mä en oikein ymmärrä yhtään mitään. Ja sitten joukkoteoriat ja muut, niin niiden kanssa on kiva pelata, mutta en mä ole niin kuin itselleni saanut siitä mallista mitään. Et sitten kun rupesin analysoimaan ääntä ja sitten kun tavallaan sen olemassa olevan äänen suhde siihen harmoniaan, mitä se tuottaa, niin se kontrapunkti ja itsessään ja se ristiriita siitä, että mitä ääni kuulostaa ja mitä se oikeasti on syönyt ja mitä kun sieltä otetaan asioita, niin se on mun mielestä ollut tosi inspiroiva. Joskus vuosia sitten aloitin tekemään semmoista orkesterikappaletta, joka jäi kesken sitten, mutta se oli niin kuin sitä Helmut Lahemmanin Pression kappaleesta. Olin ottanut siinä semmoista tosi säröstä sellosoitto, niin ihan semmoisen muutaman millisekunnin pätkän, jonka sisällön mä aika monella eri tavalla sitten analysoin ja tein siitä harmonisia kokonaisuuksia ja melodisia. Haluaisin koettaa, että no miten tämä niin kuin tavallaan, että jos sen sitten nostaa, zoomaa sieltä ja nostaa sen niin kuin tavallaan ihan konkreettisessa materiaaliksi, että mitä se tarkoittaa soivana, kun ottaa yhden mikroskooppisen asian ja tuo sen niin kuin tähän niin sanottuun makromaailmaan. Mutta kai kun sitä kuuntelee muiden säveltävää musiikkia, niin kun on tehnyt omia testejä, niin sitä sitten jättää asioita pois. Kuulostaa ihan samalta kuin joku muu, että sitten pikkasen siellä yrittää tässä äänien maailmassa nyt suunnistaa, että löytäisi jotain semmoista, mikä nyt olisi itselle omille korville tuoretta.